Verilöyly. Verta kiukaalle. Omalaatuinen ja vahva nimi tahallisesti aiheutetulle joukkokuolemalle. Ennen vanhaan toimeenpannessaan verilöylyjä miespuoliset sankarit tekivät niin paljon urostöitä, tai ainakin niistä puhuttiin jälkeenpäin niin paljon, että sanasta kului ässä pois ja jäljelle jäi pelkkä urotyö. Wu-valtion kuningas oli päättänyt aloittaa sodan Hu-valtiota vastaan ja kutsui Sun Tsin haastatteluun. Sun Tsi tiesi, että tilanne oli kiperä. Hyvistä opeista palkittiin runsaskätisesti, mutta huonoista opeista mestattiin, silvottiin, nyljettiin, revittiin palasiksi, kuohittiin, raajoja amputoitiin tai kasvot polttomerkittiin. Mitä todennäköisemmin myös marski tarttui jonain tunnelmallisena yönä. Yösydännä Mikkelissä, Petromaksin loisteessa, pakkasen paukkuessa ulkona, kuun luumaisena hohtaessa. Hellän jämerällä vanhamiehen otteellaan luottokenraalinsa olkapäihin ja kurkkasi selän takaa, peräpuolelta, mitä Airon Aksel luki. Sun Tsi sanoo! Heitä joukot tilanteeseen, josta ei ole ulospääsyä, niin ne ennemmin kuolevat kuin pakenevat. Jos kuolema on väistämätön, upseerit ja sotilaat antavat kaikkensa. Minut huomattiin heti, jos vähänkin liikahdin. Ja suihkut pyyhkivät päällitsevän. Räjähtävä kuula osui johonkin oksaan vieressäni. Ruuti haisi ja veri vuoti sieraimistani. Minä kaivoin naamani maahan. Pysyin kauan aikaa liikkumattomana. Ja minä tunsin kauheaa pelkoa, että tähänkö piti elämäni loppua. Tai ei ehkä aivan selvää pelkoakaan. Minun tuntemani pääaines oli tavaton tuskastuminen ja raivostuminen sen seikka vuoksi, että olen niin avuton! Ihmisten tappaminen ei Pentti Haanpään mielestä ollut kovin kummoinen tai järjellinen elämäntehtävä. Kenttä ja kasarmi vuodelta 1928. Rauhanajan varusmieslaitosta kuvaava, synkeän realistinen novellikokoelma ajoi 23-vuotiaan tekijänsä melkoisiin vaikeuksiin ja kustantajien boikottiin. Vain harvoilla riittää rohkeutta olla kuuntelematta käskijän ääntä. Rumpuja, kelloja, viirejä ja lippuja käytetään ohjaamaan miesten korvia ja silmiä. Kun joukoista näin muodostetaan yhtenäinen, rohkeiden ei tarvitse edetä yksin, eivätkä pelkurit peräänny itsenäisesti. Tämä on suurten joukkojen hallinnan sääntö. Ihmeitä tapahtuu aivan äkkiä arvaamatta. Voi huomata olevansa menossa Kiinaan. Hei! Kiinan länsivuorten tummanvihreillä rinteillä mutkittelee selvästi erottava vaalea harmaa rakennelma kuin vahvakärkisellä kynällä vedetty viiva karttakirjassa. Se on epäilemättä Kiinan muuri. Tuo, jolla on paljon pituutta, ikää ja mainetta. Korkealta ilman sinestäkin saa käsityksen siitä, että työ on ollut tavaton. Siinä on orjan nahka tarennut. Siinä on järki ojennellut. Kuulkaas. Estiköhän tuo muuri koskaan ketään tulemasta Kiinaan? No ei, nyt se on kaukana, allamme, matalalla. Tilkkaöljyä ja sopivia teräksen kappaleita ja muuri ei meitä häiritse. Koneen peltikuori tärisee.
Ja akkunalasista on niin komea katsella. Kauan eläköön Mao Zedong! Ja Kaikkien maiden työläiset yhtykää! ja Terveiset kaikille kansoille, jotka työskentelevät rauhan puolesta! Kampee! Kampee! Iltaa. Minä olen Pentti Haapää. ja minä. Minä vasta Pentti Haanpää olenkin. Tulin tänne kommunistiseen Kiinaan, arvovaltaisen suomalaisen kulttuurivaltuuskunnan jäsenenä 1953, pari vuotta ennen kuolemaani. Hukuin kalareissulla iso Lamujärveen. Tein itse murhan. Kaadoin kyllä veneen vahingossa kännissä. Mutta ei siinä ollut kuin metri vettä. Korppi raakkui taivaalla ja tuumasin, että olkoon ja menköön. Vedin keuhkot täyteen kirkasta ja kylmää järvivettä. Löin pääni ja hukuin. Hei, Sun siis sanoo. ne jotka hallitsevat perusasiat voittavat. Ne jotka eivät kärsivät tappia. Kun olet voimissasi, hämää kyvyttömyyden. Kun olet valmistautunut, teeskentele valmistautumatonta. Kun olet lähellä, anna vaikutelma, että olet kaukana. Kun olet kaukana, anna vaikutelma, että olet lähellä. Kun tunnet vastustajasi ja itsesi, niin voittosi ei ole vaarassa. Kun tunnet taivaan ja maan, niin voittosi on täydellinen. Loppu. Myöskin riuskemmat vieraat ja katsojat, niin kannetaan nämä penkit tuosta harju yli, että heilattaa siellä. Että väkineen kun kannetaan. Väkineen kun kannetaan. Se